Joulusanelu. Ota kynä ja paperi. Kuuntele sanat ja fraasit ja kirjoita ne. Sanelussa on 12 sanaa ja 5 fraasia. Kuulet jokaisen 3 kertaa. Oletko valmis? Aloitetaan. Tähti. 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 Kynttilä. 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 Joulukuusi. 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 Koristeet. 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 Lahjat. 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 Rosolli. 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 Joulupukki. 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 Laatikkoruoka. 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 Jouluaatto. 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 Piparkakkutalo. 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 Riisipuuro. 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 Joulukirkko. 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 Fraasit. Aattona koristellaan 6. Aattona koristellaan 6. Aattona koristellaan 6. Joulukortit lähetetään ajoissa. Joulukortit lähetetään ajoissa. Joulukortit lähetetään ajoissa.
Joulukinkku paistetaan aattoyönä. Joulukinkku paistetaan aattoyönä. Joulukinkku paistetaan aattoyönä. Pakkassäällä tehdään jäälyhtyjä. Pakkassäällä tehdään jäälyhtyjä. Pakkassäällä tehdään jäälyhtyjä. Hyvää joulua! Hyvää joulua! Hyvää joulua! Tähti. Kynttilä. Joulukuusi. Koristeet. Lahjat. Rosolli. Joulupukki. Laatikkoruoka. Jouluaatto. Piparkakkutalo. Riisipuuro. Joulukirkko. Aattona koristellaan kuusi. Joulukortit lähetetään ajoissa. Joulukinkku paistetaan aattoyönä. Pakkassäällä tehdään jäälyhtyjä. Hyvää joulua! Hyvää joulua!